Tervehdys arvoisat katsojat, rantakelit on tänään ja tässä istutaan auringossa, tuossa vedettiin äsken jäätelöt ja nyt istumme auringossa ja ihmettelemme tätä maailmanmetoa. Tuon rannalle ei viitti oikein lähteä, kun siellä hiekkaa sen verran ikävä putsaa vaatteista. Menee se tässäkin ihmetellessä maailmanmenoa. Täällä alkaa pikkuhiljaa täyttyä nämä hiekkarannat. Vielä on aika tilaa vielä jonkun verran, mutta todella kivat säät tänään kieltämättä. Ei voi muuta kuin naatiskella.